Hei kaikki! Tervetuloa Silja Euroopan keittiöön. Tässä olisi tarkoitus valmistaa talven ykkösherkkua, ehdottomasti blinejä. Tässä blinien paistamisessa on 2-3 tärkeää asiaa, mitkä kannattaa ottaa huomioon. Ensinnäkin pannun lämpötila pitää olla sopiva, ei liian kuuma eikä missään nimessä liian kylmä. Toinen vinkki, käytä aina kirkastettua voita. Mikään margariini tai muu vastaava ei onnistu, koska se margariinin paistoamiset tässä eivät ole kyllä hyvä niin ne tahtoo vähän polttaa ton blinin. Toki voi pelkässä öljyssä paistaa, mutta silloin on myös maku hiukan kärsi siinä. Nyt on vähän kuuma, niin pannaanpas vähän kylmemmälle tänne taakse. Ja lisätään reilusti tätä kirkastettua voita. Ja sitten blinitaikina. Blinipannu täytetään noin 2/3 tilaavuudestaan korkeussuunnassa. Nyt rupeaa olemaan vähän jo liian kuuma, täytyy siirtää heti tuohon syrjään. Ja semmoinen 2 minuuttia odotetaan tässä tätä pohjapuolen paistumista. Noin, siinä on ihanan kauniin värinen blini. Ja sitten vielä lisätään hiukan tätä voita, tähän saadaan oikein rapea paistotulos. Tämä taikina on sellainen koostumukselta, että tämä todellakin on helppo valmistaa. Resepti on aika yksinkertainen. Nyrkkisäätönä on sen, että jos aamulla teet sen aikaisin, valmistat taikinaa, niin voit jo toki illallakin jo sitä paistaa. Mutta jos teet sen myöhemmin iltapäivällä, niin anna seisoa vähintäänkin yön yli. Kun tämä taikina on valmis, niin sitä ei enää sekoiteta ollenkaan, vaan ainoastaan otetaan kauhan kanssa. Jos sekoitat sitä taikinaa, niin se taikimin koostumus ja konsistenssi rikkoutuu ja niistä ei tule niin hyviä niistä blineistä. Tarkistetaan toinen puoli. Tämä rupeaa olemaan valmis, tämä blini. Käännetään vielä kerran ympäri, niin saadaan se kaikista rapein paistotulos. Noin. Siinä rupeaa olemaan blinit tarjolla valmiina. Teflonpannut ja nämä on vähän semmoisia kyseenalaisia tähän paistamistulokseen kyllä, että kyllä ehdottomasti pitäisi olla valurautapannu. Joko tällainen perinteinen blinipannu kuin tässä on, tai kahvallinen blinipannu, niitä myydään semmoisia yksittäisiäkin, tai sitten ihan vaan normaalin lettupannu niin sanotusti. No niin, sitten laitamme nämä blinit esiin meidän tapaan, eli minulla on tässä muikunmätiä, siianmätiä, smetanaa, punasipulia, vähän tilliä ja sitten tietysti tämä ihana blini. Reseptiä löytyy sivultamme. Kiitos.